Jos voisit vähän kertoa tota Sarurun tarinaa, että miten tämä homma on saanut niinku alkunsa? No itse asiassa kaikki on niinku lähtenyt siitä, että mun piti soittaa kaunista kantelemusiikkia mun ystävän liikkeen avajaisissa. Ja sit mä menin sinne semmoisen kantelemetalliteknoprojektin kanssa ja se oli tosi hauskaa. Ja oli just pandemia tavallaan alkanut sulkea sitten kaikki muita juttuja, niin sitten yhtäkkiä oli kalenteriaika todella tyhjä ja oli sitten aikaa keskittyä tämmöiseen asiaan, joka ei ollut kauhean niin kuin ehkä, miten sitä jotenkin sanoisi, ehkä niin kuin rahallisesti järkevää. Niin siitä se lähti ja sitten mulla oli alusta asti se haave, että olisi tyttöbändi ja sitähän mä oon nyt tässä kasannut loppuvuodesta viime vuonna ja aloitettiin treenaamaan muutama kuukausi sitten. Bändi täydentyy ymmärtääkseni trioksi, niin joo, kyllä. Miten löysitte toisenne ja millainen bändi on nyt kasassa? Eli mä laitoin itse asiassa mun Instagramiin, että mä päivitin jotain faktoja niin kuin musiikkimaailmasta ja tavallaan siitä, että miten vähän naisia on erilaisissa asemissa musa-alaa. Ja yksi niistä oli se, että on ihan tautisen vähän rumpalinaisia. Ja totesin siinä, mä laitoin näitä storyin, että olisi kauhean kivaa silti löytää naispuolinen rumpali. Ja siihen itse asiassa sitten ainakin 2 tai 3 tyyppiä vinkkas Mariannen. Ja sitten Marianne tuli vielä itse seuraavana päivänä laittaa viestiä, että hän vois lähteä messiin. Ja siitä sieltä löytyi sitten Marianne ja sitten Laura, joka on kitaristina, niin hän löytyi itse asiassa muusikkojen netin kautta. Me laitettiin sinne semmoinen kunnon vanhanaikainen, etsitään vitun kovaa kitaristia. Ja Laura vastasi, että hän voisi tulla. Mutta tähän liittyy myös se, että mä postasin myös TikTokiin, että mä etsin naispuolista kitaristia. Ja sehän meni niin kuin silleen puolittain viraaliksi, koska siihen tuli hirveästi ihmiset önnöttämään, että on syrjivää etsiä naissoittajaa. Joo, niin että meitä on nyt trio. Mä soitan tosiaan kannelta ja laulan ja huudan ja Laura soittaa kitaraa ja Marianne rumpuja ja he laulaa myös molemmat taustoja sitten. Tämä ei nyt varmaankaan mene oikein, mutta joku tällainen kavaji pop metalli kanteleella, niin se on aikamoinen genre tai käsite. Niin. Mutta sä voit varmaan kertoa sen oikein genren, mutta kysymys oli se, että mistä niinku inspistä ja vaikutteita tuohon musiikkiin ja sit noihin vahvoihin visuaaleihin tulee? No itse asiassa mun mielestä on ihan hyvin kuvailtu tavallaan toi kawaii-metallia kanteleella, että se silleen ehkä itsekin suurin piirtein tiivistäisin, että tulee tosi paljon niin kuin japanilaisesta popkulttuurista ehdottomasti vaikutteita ja mä oon ollut semmoinen. No mä oon tosi paljon siis vuosikymmenen tässä reilun, niin seurannut just japanilaista kulttuuria tosi paljon. Ja tavallaan ensimmäiset jutut, mitä mä oon koskaan tehnyt, tai et ensimmäinen semmoinen mun oma bändihaave on ollut metallibändi silloin, kun mä oon ollut semmoinen pikkunen. Niin nyt vähän silleen palaa niinku niille juurille, ja ne on ollut just tosi monet bändit, millä on aloittanut kuuntelemaan, niin on ollut niin kuin Evanescencen lisäksi jotain niin kuin japanilaista J-rockia, jotain metallikamaa silloin. Niin aika paljon musta tuntuu, että sieltä niin kuin vuosikymmenen takaisesta ehkä japanilaisesta raskaammasta musasta sieltä tulee ihan varmasti, mutta myös näistä niin kuin, tavallaan just se aalto, kun on tullut Evanescencet ja muut, että ehdottomasti mä itse niin kuin näen, että sieltä tulee Sarurun juuret aika paljon. Mitähän muuta me ollaan. No siis musta tuntuu, että aika paljon niin kuin nykyään kuuntelen laajasti ja kuunnellaan kaikki aika laajasti musaa. Itse asiassa mun tämänhetkinen projekti on tommonen 1001 albumia, jotka pitää kuunnella ennen kuin kuolet kirja. Niin sieltä on kuunnellut läpi. Et vaikea sanoa yhtä asiaa, mikä inspiroisi, mutta moni asia. Joo, miten hyvin esimerkiksi nyt Suomessa tätä nykyään uppoaa
nämä japanilaisvaikutteet. Et mä nyt oon niin vanha, että mä muistan vielä 90-luvulla, kun ekat Ghost in the Shell ja Akira VHS saapu Suomeen, mutta siitä on varmaan menty aika paljon eteenpäin, että millainen se niin kuin yhteisö nykyään on. Musta tuntuu, että silloin 2007 ja silloin oli ihan hirveä semmoinen piikki, että täällähän kävi tosi paljon J-rock-bändejä ja oli tosi isosti, tuli paljon mangaa kauppoihin ja telkkarissa näkyi enemmän kaikki anime-sarjoja. Et mä oon kanssa elänyt sitä vaihetta silleen fiilistellä niitä juttuja sitten. Mutta musta tuntuu, että tällä hetkellä se on tosi paljon enemmän keskittyy korealaiseen kulttuuriin, että se on enemmän pinnalla. Mutta ainakin kun on itse tehnyt tavallaan japanilaista pop-musiikista ja kulttuurista inspiroitunutta musaa, niin ihmiset on kyllä tullut tosi paljon laittaa viestiä ja on ollut fiiliksissä, että tuntuu, että vaikka ehkä porukkaa on vähemmän, jotka seuraa japanilaista kulttuuria, niin on tosi silleen tiivis ja ihana yhteisö edelleen. Takaisin tuohon bändiin, niin nyt kun bändi on kasassa, niin millaisia lähitulevaisuuden suunnitelmia teillä on? No, meillähän olisi pitänyt olla eka keikka silloin tammikuussa tosiaan, niin me ollaan sitä varten treenattu loppuvuodesta alkaen tosi paljon, siis todella paljon. Ja nyt toivottavasti meillä olisi vähän myöhemmin keväällä sitten ekat keikat. Ei voi vielä sanoa mitään varmaksi, koska korona ja kaikki perutaan, mutta tosi paljon toivoisin, että ne nyt toteutuisi. Ja siis tällä hetkellä on pitkälti itse asiassa eka levy valmis ja vaan odottelen vähän yhteistyötahojen ja mahdollisten yhteistyötahojen kanssa nyt käydään semmoista keskustelua ja vuorovaikutusta, että miten olisi järkevintä edetä, koska kaikkeen mä en voi revetä myöskään. Että mä en ole markkinoinnin ammattilainen, jotenkin musta olisi kauhean kiva, että saisi niitä asioita sitten vähän muille. Sanoitkin, että ensimmäinen keikkakin on peruuntunut ja saattaa tietysti peruuntua vielä useammankin kerran, niin millaista se on tuoreelle bändille koittaa päästä eteenpäin tässä ajassa? No musta tuntuu, että yhdellä sanalla mahdotonta, että sä voit tehdä someen ja tavallaan nettiin tosi paljon, mutta ethän se oikeasti pääse etenee, kun sä et pääse sinne keikoille, sä et pääse näkemään niitä ihmisiä ja kokea sitä yhtään, että kun on kuitenkin itse pari kertaa jo aloittanut uuden bändin ja projektin, niin tämä on ollut tosi erilaista, koska ei vaan se ei etene samalla tavalla yksinkertaisesti. Se on ollut vaikeaa, mutta toisaalta sit on koittanut itse kääntää sen jotenkin silleen voitoksi, että sitten on vaan tehty sinne someen materiaalia, tehty vaikka kovereita tai jotain mitä tahansa hauskaa. Tämä on tullut mieleen. Eka levy olisi melkein valmis, niin miten levyä on nyt sitten työstetty tässä pandemian aikana? No itse asiassa tässä samassa olohuoneessa, missä nyt istun, ollaan mun kumppanin kanssa pitkälti äänitetty ja tuotettu ja tehty kaikki tässä yhdessä. Ja Marianne on käynyt soittamassa sähkörummuilla tässä meidän olohuoneessa osuutensa, ja ne on äänitetty tässä kanssa. Että sillä lailla on. Ja siis me äänitettiin pitkälti viime kesän aikana kaikki, niin sitten kun oli tosi kuuma, niin se kans oli mielenkiintoista, miten se vaikutti vaikka soittimiin, että oli niin kuuma tässä. Millaisella aikajänteellä näitä biisejä on sitten kirjoitettu? Pitkällä. mä oon tehnyt varmaan pari vuotta sitten suurimman osan, mutta sitten oon kirjoitan edelleen, mutta nyt mä oon oikeastaan kolmannen levyn alussa. et mä oon ehtinyt tässä välissä kirjoittaa sen ekan levyn ja tokan levyn, ja nyt ollaan siellä kolmannessa levyssä. Että on myös ehkä tämä koronan vaikutus, että aikajänteet on vähän tämmöisiä. Mites noista lyriikoista sitten, että mihin
että mistä haet niihin inspistä, että niistä paistaa tota, kuitenkin jonkunnäköistä sanomaakin läpi. Joo, no siis toi ensimmäinen biisi, minkä mä tein Sarurulle, Japan's First Lady, niin se oikeastaan avasi mulla semmoisen vähän uuden kanavan, että mä voin ottaa kantaa asioihin. Että oon mä niinku aikaisemmissakin teksteissä, vaikka Mafiahanilla, niin on semmoisia kappaleita, missä on niinku kantaa ottavia juttuja, mutta tää oli nyt jotenkin ihan sille eri tavalla sitä kuitenkin. Että et on niitä niinku, no, ihan suoraan poliitikkoja siellä tavallaan läsnä. Mutta sen lisäksi, että on niitä niinku poliittisia asioita, niin on paljon semmoista tavallaan arkipäivän feminismiä ehkä jotenkin itsellä, että miten tuntuu, että jää tavallaan joissain tilanteissa jalkoihin, mutta sitten mä itse kaipaan tosi usein teksteissä sitä, että ne ei ole sille uhrimentaliteetin kautta, vaan että sille, että nyt niin kuin tälle asialle pitää tehdä jotain ja että jotenkin valon kautta mennään, niin se on ehkä semmoinen mulle itselleni tärkein, että niissä on aina se valo siellä niin kuin tunnelin päässä, mitä kohti mennään. Ja että jos on aika paljon omasta elämästä suoraan olevia asioita kanssa, niin niissäkin näkee sen sitä kautta, että niin kuin, jos siinä hetkessä on ollut paha olla, niin se menee kyllä ohi ja että mä voin itse tavallaan voida myös paremmin. Mun ei tarvitse kärsiä tavallaan. Puhuttiin noista tota, tulevista keikoista, jotka toivottavasti nyt toteutuu, mutta onko joku semmoinen konkreettinen seuraava asia Sarurun kanssa, mikä varmasti tulee tapahtumaan? No me itse asiassa työstetään tällä hetkellä 2 musiikkivideo, ei yhtä, vaan 2. Niin ne tulee tapahtumaan ja tässä kevään aikana todennäköisesti. Ja itse asiassa mä oon aika varma kyllä, että myös tämä ekan levyn julkaisu ajoittuu nyt tähän kevääseen. Toivottavasti myös ne keikat tietenkin. Se olisi kauhean kivaa.